No moi taas pitkästä aikaa. Meinasin nyt tässä vähän kertoa, päivittää näitä systeemejä. Tai siis tehdä niinku update. Elikkä minä kävin nyt siellä Koko Vartalon TT-kuvassa. Tai mikä se TT-kuva onkaan. Niin ilmeisesti sieltä ei löytynyt onneksi enää mitään niin kuin, itse kun katkee ajatuksia, etäpesäkkeitä tai muuta, että siellä on vaan se yksi ainut kasvain, mikä siellä onkaan sitten tuolla kainaloalueella. Mutta sitten sain ton leikkausajan, niin se on 11.7. niin sitten lähtee se rinta pois kokonaan, kun minä sitäkin aiemmin mietin tässä, että mitenkä se sitten, mitenkä tekisin, että teenkö uudelleen sen rinnan siinä samalla vaiko sitten vaan poistoa myöhemmässä vaiheessa se rinta tehdään. Niin minä nyt päätin silleen, että poistetaan tuo oikea rinta kokonaan ja sitten myöhemmin, kun nyt on päässyt tupakasta eroon, niin voisin sitten tehdä uudestaan sen uuden rinnan sitten tuosta vatsan kielekkeestä. Tuleepahan laihennusleikkaus samalla, onhan täällä mistä ottaa. Mutta joo, semmonen pieni update nyt tähän kohtaan teille. Tää on muuten aika ihana tää viltteri, kun on tämmöiset ripset. Tosi hieno. Tykkään. Joo. Mutta eipä siinä ihmeitä. Palaillaan sitten leikkauspäivänä, eli 11.7. teen uuden videon sitten ja kerron sitten fiiliksiä ja näin. Niin. Toivottavasti nyt pääsen sitten, ainakin on tuolla ryhmissä, mitä on niin jutellut rinnakkainryhmissä Facebookissa näin, niin, ja kysellyt, että ovatko nopeasti päässeet sitten rinnan koko poiston jälkeen niin kun kotiin, niin jotkut on päässyt jo samana iltana ja toiset sanoo, että on saattanut niin seuraavana päivänä jo päästä, mikä olisi hirveän hyvä minun kohdalla, koska minun serkku tulee Lapista miehensä kanssa ja toivottavasti ottaa poikansakin mukaan. Kiva olisi niitäkin nähdä kaikkia. niin terveiset vaan sinne Ylinampaan. Niin tulevat 12. päivä, niin me toivoisin, että pääsisin silloin pois ja sitten sairaalasta. Mutta kyllä se aika vahvasti nyt vaikuttaa siltä, että mä pääsen sieltä pois niinkin nopeasti. Harmittaa vaan, kun työt sitten jääpi. Että joudun sitten, kun se on, sairasloma on, niin kun tulee ilmeisesti 2 viikkoa tai 4 viikkoa. On se rinnanpoiston jälkeen, sitten ei saa kantaa edes maitopurkkia oikealla kädellä vissiin. No, mutta siitä sitten silloin 11.7. kerroin enemmän, niin olin sitä sanomassa, että harmittaa, kun en sitten töihin pääse tuonne, tuonne, en viitti sanoa työpaikan nimeä. No moni tietää kyllä, kun minulla on heinäkuun loppuun olisi se työsopimus siellä määräaikainen kesätyöpaikka ollut ja sitten jäänkin jo 11.7. sitten pois kokonaan, kun kerkee jo, tai siis menee se 2 viikkoa umpeen, että me kerkee tyyli olla kuin ehkä 1 tai 2 päivää, jos siis 2 viikon sairaslomalla selviää tästä koettelemuksesta. Mutta joo, palaillaanpa astialle sitten ja laita kanavatilaukseen. Tykkää videosta, jos tää olisi just ihan kiva tai jotain. Kiitos paljon teille kaikille, jotka olette kommentoinut ja ollut tukena tässä mun uusiutuneen rintasyövän matkalla. Mutta ollaan sitten taas viisaampia, kun se rinta on pois ja on siellä patologilla ja tietää enemmän sitten asioista. Tää auto on muuten mun turvapaikka. Siksi mä aina sitten tänne tuun puhumaan. Ja muutenkaan ei kiinnosta, kello alkaa olla jo 12, niin itikat pyörii ihan älyttömästi tuossa ulkona, niin en viitti olla siinä. Sitten olla syötävänä, piikitettävänä.
sitäkin tulee sitten vähän lisää taas sitä. Mikäänlaisia, tuleekohan se treeni muuten siihen. Siis treeni, mulla oli silloin se, kun oli rintojen osapoisto 2016 vuonna, että poistettiin se kasvain marginaaleilla tuosta oikeasta rinnasta ja sitten samalla niin kun vasenta rintaa pienennettiin tervettä tissiä, niin silloin sain semmoiset treenit. Ne tuli niin kuin tänne niin kuin jonnekin rinnan tänne niin kuin kylkeen kiinni. Ja sitten ne poisti sitä kautta, lähti niin kuin sitä kudosnestettä ja verta ja mitä kaikkea, että ei niin kuin jää sinne elimistöön sitten semmoisia pahoja, mutta se teki ihan hemmetin kippeitä sitten, kun ne poisti sen, niin kuin sen treenin. Se on oikeasti tosi kippeä, semmoinen joku ihme putki vaan työnnetään tuonne. Voisin pyytää kyllä sitten, kun on se treenin poisto, niin jonkun ihan kunnon hyvän rauhoittava siihen, että se oikeasti aika kivulias toimenpide, se treenin poisto. Mutta sekin saattaa olla sitten, että en tiedä jääkö se, jos me pääsekin vaikka perjantaina, kun se on torstai on 11. päivä, perjantai 12. päivä, jos pääsee kotiin, niin jääköhän se treeni sitten, kulkeekohan se mukana mulla täällä kotona. En tiedä. Ja pitääkö sitä jotenkin puhistaa itse tai mitään, mutta se selviää sitten. Mutta tämmöistä pohdintaa nyt tällä kertaa. Tää on kyllä aivan ihana tää viltteri. Mä tykkään tästä, kun tässä on nämä ripset ja kaikki näytää melkein täydelliseltä. Ihana. Paitsi että häiritsee kyllä tuo puhelimen ja ton tuolla niin heijastukset noissa typerissä silmälaseissa, mutta oispa mulla oikeasti nämä ihanat ripset. Vitsi. No joo. Palataan sitten 11.7. sairaalapediltä. Silloin mä menen sinne kello 7. Pitää olla 6 tuntia syömättä ja juomatta. Juoda saa 2 tuntia ennen sairaalaan menoa, eli 5. Kahvi mustana tai vettä. Oliko se maksimissaan 2 desiä, 4 desiä. Muuten ei saa niinku mitään juua eikä syödä. Ja ymmärrän sen hyvin, koska nukutetaan, niin tulee sitten siitä semmoiset pahat olot, niin kuin muistan viimeksikin. Tuli aivan järkyttävä paha olo sen leikkauksen jälkeen. Oi herranjestas. Mä oon nukkunut kyllä paljon, mutta nyt pitää mennä taas nukkumaan. On ollut hirveän väsyn. Joo, mutta semmoista tänne palaillaan taas. Viimeistään torstaina 11.7. Laittakaa kanavatilaukseen. Tykätkää videosta ja muuta. Sitten. Heippa hei. Ja kiitos tuhannesti vielä niistä tsemppausviesteistä ja kaikista. Ne on ollut aivan ihana luettava. Moi moi!